Kaupungin liikunnan edistämis- ja kehittämispalkinto myönnetään henkilölle tai yhteisölle merkittävästä työstä liikunnan edistämiseksi ja kehittämiseksi. Palkinnon myöntää sivistysvaliokunta vuosittain ilman hakemusta. Rauman seudun työnhakijat ry:n ja sen Kipinä-hankkeelle on saatu sosiaali- ja terveysjärjestön avustuskeskus STEAn rahoitus. Hankkeen avulla ylläpidetään kohtaamispaikka monipalvelukeskus Kipinää, jossa tuetaan monialaisesti työelämävalmiuksia. Tärkeässä roolissa on liikunta, jota ansiokkaasti organisoi palveluohjaaja Ninni Viitanen. Liikuntatoimintaa pyöritetään kustannustehokkaasti pääosin vertaisohjaajavoimin. Viikko-ohjelmassa on monipuolisesti muun muassa vesijumppaa, kehonhuoltojumppaa, kuntosalitoimintaa, joogaa, asahia ja lentopalloa. Rauman seudun työnhakijat tavoittavat toiminnallaan liikunnan kohderyhmän, jolle Raumalla ei ole laaja-alaista tarjontaa muiden yhdistysten toimesta. Matala kynnys osallistumiseen ja toiminnan maksuttomuus ovat asioita, joilla haluttu kohderyhmä saadaan mukaan toimintaan ja sosiaaliseen vuorovaikutukseen. Toiminnalla on myös kansantaloudellinen merkitys, sillä se myös torjuu liikunnan vähyydestä johtuvia sairauksia. Vuoden 2023 liikunnan edistämis- ja kehittämispalkinto myönnetään Rauman seudun työnhakijat ry:n Kipinä-hankkeelle.